tiettekö, nuorena, silloin kun kaikki on mahdollista. Niin kuin vaikka tällainen kysymys, että olenko homo vai hetero, niin olisiko vähän samantyyppinen kuin ottaisiko bissen vai siiderin? Niin tiettekö mitä? Ei ole. Että kokeilin. Mä sain tämän idean tähän loistavaan kokeiluun siitä, että mulla oli silloin niinku ehkä maailman huonoin poikaystävä. Se piti lippistä väärinpäin, puhui mulle rumasti ja sit se jätti mut. Ja mä olin, että no vitsi, seuraavaksi olisi kyllä kiva niinku olla jonkun kivan ihmisen kanssa. Kivan ihmisen. Eli naisen. Koska mä näin mielessäni, miten ihanaa sellainen elämä olisi, kun olisi naisen kanssa. Että menisi vaikka kenkäkauppaa. Ja toinen olisikin siinä, että kuule, kattele ihan rauhassa, että meillä ei ole kiire mihinkään. Tai sitten oltaisiin käymässä nukkumaan ja huvittaisiin vaan jutella. Ja toinen olisi, että joo, puhutaan vaan. Vaikka tunteista tai meikeistä. Ja sit ajatelkaa, kun mentäis bileisiin, niin kumpi vaan vois juoda, koska molemmat osaa kuitenkin ajaa. Ja tämä ihana kuva mielessä. Samana iltana taksijonossa nainen lippis oikein päin. Puhuu mulle kauniisti, mennään saman tien niille ja sitten ekasta kosketuksesta. No oho, vittu. Enpä miettinyt ihan loppuun. No, mikäs tässä? Vanha kikka. Silmät kiinni ja joku mielikuva. Nuori Mikki Rourke. Ei toimi. Poliisi. Kolme poliisia. Jalkapallojoukkue. Ja hei, nämä on siis fantasioita, jotka toimii ihan kenen miehen kanssa tahansa. Niin eipä yhtäkkiä toimikaan naisen kanssa. Siis mä käyn jossain vaiheessa läpi niinku koko valioliigan. Ja olen siinä ihan vaan niinku lahnaa. Hei, selvyydeksi, että ei siis lahna sillain niinku pitkissä suhteissa ollaan lahna, vaan sellainen kangistunut lahna, jonka silmät on puristunut kiinni. Ja mietin samalla, että kaikki kiihkoeheyttäjät, miten mä voisin kertoa tänne, että tämä on se tunnelma, mitä tulee, kun ihminen yrittää muuttaa sen seksuaali-identiteettiä väkisin. Että antakaa ihmisten olla sitä, mitä ne on.